järjestystä on vaihdettu. Ja tässä ovat muut loppukilpailijat ja ikaalisten urheilijat ja Eero Haapala ankkurina kiehtoo kovasti. Erittäin mielenkiintoista on, että Eero Haapala nähdään täällä viestikisassa mukana ja ikaalisten urheilijat ei ole tyypillinen iso viestiseura, vaan tulee nyt jokerina kehiin ja hänellä on siellä hyvät adjutantit, mainiot nuoret 19-vuotiaat Samuli Samuelsson ja Otto Alfors ja sitten Arttu Nikkilä aloitusosuudella täydentää on noussut ikään kuin puskista suosikiksi. Ikaalisten urheilijat jätti tuon 19-vuotiaiden poikien 4 kertaa 100 väliin. Panostaa tähän miesten sarjaan. Helsingin IFK:n kunniaksi täytyy sanoa, että kun Tampereen Pyrinnöllä on 2 kultamitalia näistä kisoista, niin IFK:lla on jo 3. Se on mitalitaulukon 1, jos Kirkaspää edellä mennään. Mutta tässä ikaalisten urheilijat radalla 4. Arttu Nikkilä, Otto Alfors, Samuli Samuelsson ja ankkurina Eero Haapala. Paras aika alkuerissä 41.20. Ja Haapala odottelee siellä vielä omaa vuoroaan tuolla loppusuoran päässä. Turun Urheiluliitto sitten seuraavaksi kuviin. Urheiluliitto juoksee radalla 5. Pasi Roslund aiturina, aloittajana Santeri Kajander, Eetu Viitala ja Lauri Kirkkola. Sitten muut viestit vie. Tampereen Pyrinnöllä Mikko Laiho ja sitten on Olli Rantanen, kauden tilasto 3. kakkososuudella Lauri Alasaukko ja 3. ja Markus Koivula, joka kuuluu niin ikään Suomen valioihin ja top 10 on listalla tuolla tämän kesän tilastoissa. Sitten Jyväskylän kenttäurheilijat, ja silläkin on näistä kisoista tähän mennessä jo 5 mitalia, 1 kulta ja 4 hopeaa. Ja Helsingin kisaveikoilla aloittamassa Matias Linkoaho, kun jyväskyläläisten ensimmäinen viestinviejä on Mikko Mensala. Hieno viesti käynnistymässä ja vaihdot tulevat ratkaisemaan jälleen kerran paljon. Nyt on tärkeää keskittyä vain omaan suoritukseen tuolla vaihtoalueella. Siellä tullaan ja mennään kovaa. Pitää nähdä se oma merkki milloin liikkeelle. Keskittyä, pitää pää kylmänä omaan suoritukseen ja sitä kautta kohti ehjiä vaihtoja ja hyviä sijoja. IF Kraft on muuttanut miehistöään. Sisällä radalla saattaa muhia myös yllätys, mutta nyt tulee komennus ylös. Toinen lähtöyritys ja miehet telineisiin. Ensimmäisenä finaalista putosi Oulun Pyrintö, jolla ankkurina on Eetu Rantala ollut alkuerissä. Mutta Tampereen Pyrintöön tietysti myös kohdistuu paljon odotuksia radalla 6, sillä heillä kakkososuudella tilasto 3 Olli Rantanen. Ja ankkurina Markus Koivula radalla 6 Pyrinnön joukkueessa. Ja aika kova on tuo Helsingin IFK:n alkukiivytys. Jussi Kanerva vetää todella tiukkaasti ja vaihtokin onnistuu. Gustav Lindstedt seuraavaksi IFK:lla. Ja sitten katseet kääntyvät takasuorelle. Ja kuka sieltä sitten pääsee parhailta paikoilta? Ainakin Tampereen veto on kova, kun Olli Rantanen on toisen osuuden viestivienä. Laittaa Lauri Alasaukkojan liikkeelle ja Markus Koivula odottelee ankkurina. Tästä tulee hurja taistelu. Ikaalisten urheilijat radalla 4 Eero Haapala viimeisenä viestinviejänä. Sitten on IF Kraftilla Juuratan Oostrom sisäradalla, mutta matka on pitkä. Niin käy, että Tampereen Pyrintö ja Markus Koivula vai sittenkin radan 4 ikaaliset. Ei, kyllä se Tampereelle menee. Matka loppuu kesken. Eero Haapalalla olisi ehkä ollut mahdollisuuksia 150 metrin matkalla, mutta Tampere voittaa. Markus Koivula tuo joukkueensa ensimmäisenä maaliin ja Tampereen Pyrintö kirkastaa tuon viimevuotisen pronssimitalinsa kultaiseksi ja nappaa näiden kisojen 3. Suomen mestaruutensa. Erinomainen joukkuesuoritus kyllä. Tampereella on kovaa pikajuoksuvoimaa. Heillä nimittäin vielä kotona keskittymässä nuorten Euroopan mestaruuskilpailuihin on Jani Koskela, huippujuoksija, ja jo kisoihin, nuorempien arvokisoihin lähdössä Ville Arnivala. Hänkin olisi vielä ollut vahvistanut tätä joukkuetta. Eli Tampere oli tänään selkeästi kovin. Mielenkiintoista nähdä noita vaihtoja vähän, että miten siellä vaihtojen kautta tilanne eteni. Ensimmäisellä osuudella Jussi Kanervo hyökkää kyllä tenileistä todella hyvin liikkeelle. Lupaa hienoa, kun lähestytään Tampereen Euroopan mestaruuskisoja. Ja aivan unelmavaihto siinä. Jussi Kanervo, Gustav Klingstedt. Aivan suoraan oppikirjasta. Ton paremmin sitä ei enää voi tehdä, kun tullaan tänne toiseen vaihtoon. Ja Tampere siellä ulkona vaihtaa pikkusen. Jouduttiin hakemaan kädellä kuitenkin, mutta hyvin saatiin kapulla kyytiin ja sitten tullaan viimeiseen vaihtoon ja siinä
Eero Haapala pikkuisen joutui jarraamaan, kurkkaamaan taakse ja kiihdyttämään uudestaan. Ja ei ehkä sen kautta päässyt semmoiseen vapaaseen rentoon harppaan tuohon loppusuoralla. Ja Tampere meni menojaan ja meni Suomen mestaruuteen. Ikaalisten urheilijoille hopeaa ja Jyväskylän kenttäurheilijat pronssia. Ikaalisten viestissä Arttu Nikkilä, Otto Alfors, Samuli Samuelsson ja Eero Haapala. Ja Jyväskylän pronssijoukkueessa Mikko Mensala, Petteri Monni, Juho Kaihajärvi ja Valtteri Ahtamo. Mutta Tampere on ykkönen ja 3. Suomen mestaruus näissä kisoissa. Ja tuo voittoaika tässä juoksussa saadaan vielä näkyviin ja se on tuo 40-77. Tässä se tulee. 40-77, oikein hyvä aika. Se on puoli sekuntia parempi aika kuin viime vuonna Porin mestaruusaika. Ja silloinhan IFK oli ykkönen, eli pisteltiin nyt 2 joukkueen voimin alle 41. Ja IF Kraft 6. ankkurina Jonathan Åstrand 42-23. Markus Koivula Tampereen Pyrinnystä, onnittelut koko joukkueelle tietenkin voitosta. Juoksit